Like it's raining, ooh. In the morning, got a flight to this. Tell the pilot, move things around. They gon' sit you okay, that's a party, but what I'm gonna I see you walk around. Shady eyes on you that I don't play. Don't you know I'm trying? Mielistellä, mulla on Amerikan lippu kausalippaa, et voi niihin vierestellä. Miten se nyt silleen, kun hitasin vaan käymään? Ei kämpis ollut kämpille, tajunnut 3 päivää. Aivan nähdä toskus, eikä haluis, että kukaan näkis todellisen puolen, eikä stohtorito näkis. Ilman paineen, jos ei kämpillä on edes puolikas, kun täällä on puolissa stohtorista, ei tuu puolikas. Heitän siitä herja, ime jointiin tai pongin, oli sille veto. Onnellekin kuunnella rikas, suurikkaan uudella. En kuuntele sun biisei, kun en tykkäis niistä kuiteskaan. En mä meinat olla mitään, kuhan vaan totesin. Polttori on nykyään väläpä suhteen. Tiedän, että jouhan paljarista liian useita. Koita vaihtaa aihetta, mut itseääni kuseita. Sanoin joskus jostain kuunnelkaa, kun poltin lisää paskaa. En tiedä miten pitäis heitä sit, jos näin natsaa. Muistivuonna ne vuosikuukaudella. Mulla mittasia tuprutella. Donitsin kokosi rinkuloita vitu siistejä. Kuuletan mun riimejä, mun vuosikerta viinejä. Kukas muu? Tää on luulun kesä ikinä, helle aalto iske tulta ja kipinä. Tää on sairas!
No niin, nyt valomies Äiti laittoi viestiä. Valomies. Nyt vittu valomies toimi. No niin. Niin, nyt näkee mopotkin jo valmiina. Hieno manki. Kato, Kalle näiti, että mun Ei vittu, Kalle näyti. Ei, mut siis tästä voi ostaa Suomen ainoan seinään ajetun mankin. Tuu. Et nää heittää. Ei nyt Kalle tänne näin. Laita tän lenki sun pärssä. Kalle tänne näin. Kalle. Vittu heitä. Kalle. No niin, sitten tää manki. Solifer TS 50. Ihan vitun tenku. 200 cc. Joo, mitäs sitten kuvataan? KTM 125. Viritetty äänenvaimennin. Carbon fiber. Carbon fiber. Carbon fiber. Carbon fiber. Ihan heijastaa. Carbon fiber. Carbon fiber. Sitten. Mennään vähän kauemmaksi. Yamaha. Suomen cleanein Yamaha DT valkoinen värimaailma. Keuli, suti, rallikipinä, yömäsi jne. Big Hill Customs maalannut katteet. Shoutout. Big Hill Customs myös maalannut KTM Swingin. Vähän paska, mutta siis ihan toimii. Muutakin maalannut. Toi on myös Big Hill Customs tuuninkia. Joo. Onko sun ihokin Big Hill Customs tuuninkia? Oi vittu. Alkaa olla selkä mun. Joo, hei vlogi.